jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Viivitaavi, viivitaavi, hipsu, hipsu, laa laa, la, pai, pai, teletapit, teletapit, sanovat hei, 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 hei. Iso, iso hali, iso hali. Minne teletapit menivät? Tänä päivänä teletappimaassa oli aika syödä tappivanukasta. Mutta ensin koneen piti valmistaa tappivanukasta. Tappivanukas kyyti oli käynnistymässä. Ovatko teletapit valmiina? Valmiina! Tappivanukasta! Lamppu sammui. Lamppu syttyi. Ja kyyti pysähtyi. Tappivanukas kyyti oli ohi. Tappivanukas kone oli valmistanut paljon tappivanukasta. Tappivanukasta! Tappivanukasta! Upsis! Haha! Tiivitaavi! Hipsu! Rakastan häntä. Ja häntä on kiva naurattaa. Kuku. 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 Nätti. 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 Titi. Ti. Joo. Bebe. Titi. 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 Mm.
Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Oho, tuli hikka. Rakastan sua, Flora. Hei! Sisko, rakastan häntä. Ja häntä on kiva naurattaa. Kuku, kuku. Rakastan sua, Flora. Hei hei. Hei. Teletaaperot tulivat leikkimään. Dada, Umpis, Baa ja Pinkki. Oli Pain vuoro leikkiä teletaaperoiden kanssa. Hurraa! Pai leikkii teletaaperot! Pai leikkii! Pai leikkii! Hei hei, teletaaperot! Dada, Umpis, Baa ja Pinkki halusivat leikkiä Pain kanssa. Dada! Dada, Baa, Umpis, Baa. Pai leikki laittamalla kätensä päänsä päälle. Pai sai teletaaperot oikein iloisiksi. Oikein iloiset. Pai pitää teletaaperoista. Pai pitää teletaaperoista. Mutta nyt on aika mennä. Dada, Umpis, Baa ja Pinkki. Hei hei, teletaaperot. Leikitään taas pian. Teletapit pitävät teletaaperoista. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso hali! Iso hali!
Teletubbit nukkumaan! Teletubbit nukkumaan! Hei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletubbit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletubbit menevät nukkumaan. Hei hei!